Täällä tehdään soppa con carne. Se perusnimi yleensä, mikä paremmin tunnetaan, on silikon carne, missä on vähän papuja ja jauhelihaa. Nyt me tehdään siitä keittoversio. Eli tämmöisen kattilan pohjalla mä laitan ihan pienen määrän öljyä. Ja sen jälkeen jauheliha sinne. Pyöritetään sitä hetken aikaa, että saadaan se kypsymään. Tässä ei varsinaisesti tarvitse ruskistaa, kun tämä on keitto. Mutta tämmöinen pieni pyöräytys, niin se on sitten sen jälkeen valmis jatkettavaksi. Sitten jatketaan, eli laitetaan sipulia, valkosipulia, lehtiselleriä ja sitten yksi tuore punainen chili. Ja kaikki leikataan vaan pieneksi ja lisätään tuonne lihojen joukkoon ja annetaan sitten hautua siellä vähän aikaa. Sitten homma jatkuu. Nyt meillä on hyvät pressatut pohjat tuolla valmiina. Lisätään sinne kasvissuikaleita, paserattua tomaattia, vähän ruskeita papuja, joista mä valutin liemen pois. Ja sitten vielä ihan vettä ja sitten annosliemifondi. Saadaan sinne sitten, nyt kaikki maumut talteen tosta, niin saadaan sinne sitten kiva liha-aromi vielä lisää tuonne pohjaan. Hyvät tuoksut tulee tästä lämpimästä keitosta, sopii niin hyvin tällaiseen aikaan. Eli laitetaan keitto tähän kulhoon ja sitten tuohon pinnalle niin laitetaan tomaattikuutioita, tuoretta timjamia ja sitten vielä juustoraastetta. Sitten ympärille vähän vielä tällaista maissilastua, niin mukava dippailla näitä tuohon keittoon ja siitä nauttia sitten saada todellinen hyvä makuelämys. Ei muuta, nyt huomenna jatketaan. Moi moi!